Mahonia on ainavihanta pensas, jonka luonnonkanta on kotoisin Pohjois-Amerikan länsirannikolta. Siitä kasvaa noin vajaa metrin korkea ja leveä pensas. Se on luontaisesti pystykasvuinen, mutta ainakin meidän omassa puutarhassa lumi painaa talvella oksia vaakatasoon. Oksan kärjet pyrkivät taas kesällä kasvamaan ylöspäin. Varmiten mahoniasta saa pystykasvuisen tukemalla sitä. Mahonian lehdet ovat kauniin tummavihreät ja kiiltävät. Lehdykköjen reunat ovat lievästi piikikkäitä ja muistuttavat hieman orjanlaakerin lehtiä. Lehdet saattavat muuttua talvella punertavan ruskeiksi, mutta vihertyvät taas kesällä. Parhaiten lehdet pysyvät vihreinä varjoisessa paikassa. Mahonia kukkii loppukeväällä keltaisin tuoksuvin kukin. Kukat tulevat ryppäinä oksien päihin. Elokuussa mahonia tekee sinisiä, koristellisen näköisiä, syötäväksi kelpaavia marjoja. Maltaan ne ovat kirpeän happamia ja hedelmälihasta voidaan valmistaa muun muassa hilloa. Siemenet on kuitenkin hyvä poistaa ennen käyttöä. Mahonia viihtyy parhaiten varjoisella tai puolivarjoisella paikalla suojassa kylmiltä tuulilta. Maaperän tulisi olla tuoretta ja keskiravinteikasta. Mahonia viihtyy myös lievästi happamassa maassa. Istutuspaikassa on hyvä myös ottaa huomioon, että se leviää juurivesojen kautta. Esimerkiksi apollolajike ei leviä niin helposti juurivesojen kautta kuin kantalaji. Mahonia menestyy aina nelosvyöhykkeelle asti.